Tämä narratiivi on muuttunut kaiken aikaa. Ota piikki, ei itsesi takia, vaan muiden suojelemiseksi. Ja kun se oli mahdotonta alusta saakka, kun ei ne piikit voinut suojata. Mutta tätä toisteltiin täysin tautologisesti. Ja että jo 2 rokotetta ehkäisee hyvin koronavirustartuntaa ja vaikeaa tautimuotoa. No onko se ehkäissyt hyvin? Kuinka moni 2 piikkiä saanut ihminen on sairastanut sen koronan? Ja sitten minä, riskiryhmäläinen, joka en ole tehnyt mitään suojatoimia, en koko tämän 2,5 vuoden aikana, niin mä en ole jumalauta onnistunut sitä tautia saamaan. Ilmeisesti denialismi suojaa aika hyvin räkätaudelta, että kun ei vaan usko voivansa saada sitä tartuntaa, kun ei pelkää sitä, kun se ei ole mitenkään täällä mielessä ja elää vaan tosi terveellisesti. Nukku, syö vitamiinit, syö terveellisesti, pitää stressitasot matalalla, meditoi, eikä pelkää sitä tautia, niin ilmeisesti se suojaa aika hyvin. Ja se, mikä mua pelottaa kaikkein eniten tässä, on se, että ihmiset on näyttäneet, millä tavalla he käyttäytyy pahimpina hetkinä. He oli vuosi sitten valmiita polttamaan osan ystävistään, tutuistaan ja sukulaisistaan roviolla, koska ne ei suostunut ottamaan sitä piikkiä. Ja mä haluaisin nyt oikeasti muutamaan asiaan vastauksen. Mä haluaisin tietää, kuinka moni rokottamaton on oikeasti ruuhkauttanut sitä erikoissairaanhoitoa. Kuinka moni rokottamaton kärsii tällä hetkellä niistä long covidin oireista? Mikä se on se rokottamattomien kuolleisuus? Onko se korkeampi? Mä haluaisin ihan oikeasti nämä aidot statistiikat nähdä tästä, koska mun täytyy sanoa, että mä tiedän rokottamattomia ihmisiä, jotka on saanut pahana sen taudin, mutta he on sairastanut sen kerran ja that's fucking it. Enkä mä tiedä ketään, kuka olisi kuollut siihen. Tai jollakin tavalla pysyvästi vammautunut sen myötä. Et onhan tää kuulkaa aikamoista. Senhän tää on totta kai näyttänyt, että mua vähän hirvittää se, että tää voi toistua uudelleen. Että tää sama rumpa voi jonkun uuden taudin varjolla alkaa ihan täysin uudelleen alusta. Sitten on taas kaikki passit käytössä ja koko yhteiskunta sekaisin. Ja se on vaan kaikkien mielestä täysin normaalia. Kun ihmiset tuntuu unohtavaa asiat aika äkkiä. Mä en kanna kaunaa. Mä en ole vihainen mistään. Mutta mä en unohda. Ja mä en unohda, miten meitä kohdeltiin vuosi takaperin. Ja mä en unohda tätä epätieteellistä propagandaa, mitä tässä on harjoitettu. Ja tätä kiristämistä ja valehtelua, mitä tämän asian ympärillä on harjoitettu. Ja nyt se on sitten perusflunssa.